kovin nykäisiltä sitä ohuttaa tänne. Tää juoksi leikkiä kehu sitä kovasti. Ei kannata saa. Voin ottaa lennällä. On. Tosi taitava. Voi vähän. Joo, se lähtee vähäisin tulemaan. Meillä ei laita vielä yhtään tätä. Hyvä. Näin. Aina kantaa auto. Saa positiivisen kokemuksen. Kysymykseen, että pystyisinkö kouluttaa sille rikosta koulutukseen, niin uskon, että en pysty. Vaikka maksaisit sen 100 000 €, en pystyisi. Kieltäytyisi heti. Eli sillä on iso niin haaste toimintakyvyssä. Ja vieras tulisi kovaa sieltä ja huutaisi ja työstää pampulla, niin se, että se... En oikeastaan, kun mä nyt olin tosiaan ihan vaan huvikseni, kun mä edes... Joo. Elikkä Ei tarvitse hirveästi perustella, miksi tosta niin ei tähän ollut. Eli mä laitoin toimintakyvyn tonne punaiselle. Sitten puolustuskäyttäytymistä ei luonnollisestikaan lähtenyt siinä arvioimaan. Tosin vielä arvioinut sitä kaiken kukkurat kiusaamaan siinä. Se mikä se silleen sitten kuitenkin ilahduttaa, että kun nämä asiathan niin tosiaan niin on tavallaan vaakakupissa. Jos koira on hirveän voimakas, saalisvietti olisi koiralla ja sitten se olisi suhteellisen epävarma. Niin se voisi toimia tässä paljon paremmin kuin sellainen koira, joka on huomattavasti varmempi, että sillä on saalisvietti vähän alhaisempi. Niin silloin se ei taas... Tai siis se, että se on niinku sen kovalla saalisvietillä paikkaa vähän huonoa toimintakykyä. Ja sitten taas niin, jos on hirveän hyvä toimintakyky, niin se on varma, vaikkei se olisi hyvä saaliskaan. Sen ei tarvitse paikata sitä saalilla, se on varma. Niin tää koira, siihen nähden, että sillä on noin iso vaikeus siinä toimintakyvyssä, niin se saalisvietti voittaa sen verran, että se lähtee yleensä puremaan. Se tulee ottaa kiinni. Eikö sen mä näen niin tässä positiivisena tässä koirassa, että kun mä rupean haastaa sitä leikkiä, vaikka sillä on niin iso kynnys ja se vähän sitä jännittää, niin se silti voittaa itsensä ja se lähtee taistelemaan. Ja se kertoo jotain siitä, että sillä on halu. Eli hirveän usein tämmöisessä tapauksessa, kun koiralla on tämmöinen suhtautuminen vähän vieraaseen, niin sitten se annat jotain saalisärsyttäväksi leikkisohjaajankin kanssa, niin ei ne sitten lähde ollenkaan siihen mukaan. Et sillä on kuitenkin sen verran voimakas se saalisvietti ja se halu taistella, että se lähtee taistelemaan. Sen takia mä laitoin sen, että viettitaso saaliskäyttäytymisen just keltaisella. Eli ne vois jopa, jos se olisi hirveän itsevarma suhteessa, niin ne vois jopa riittää, että he saisi tuloksia. Mä olin tosi tyytyväinen, koska niinku, se on kumminkin ihmisten kasvalla. Siis se muuten sen toimintakyvyssä niinku näin yleisesti, että täällä ei ole sillä tavalla pisteitä, mutta toi vierat ihmiset kanssa joskus, niin se ottaa niinku tommoista. Joo. Ja sillä tavalla mä oon ihan tosi niinku tyytyväinen, joka yllättynyt, että sit kun ei se kanssa ole ikinä leikitty, niin mun mielestä oli jännä, että siis siitä on tosi kiva, että se kumminkin sit, mutta se tykkäsi kumminkin sit vetää, vaikka sitä aina vähän jännittiä. Ne. Näin. Sitten tommoseen välineeseen on vaikea ihan kunnolla arvioida puruotetta, että pyrkiikö se syvään otteeseen, mutta se on pikkusormen paksuinen naru se, että haluuko se tavaraa suun täyteen vai ei, niin sitten vähän vaikeuttaa sitä arviointia. Mutta sen mä laitoin tälle joka tapauksessa parhaaksi ominaisuudeksi, koska se puree rauhallisesti ja tiukasti ja se lähtee vetää saalista. Ihan tiukka ote siihen välineeseen kuitenkin. Mutta toimintakyvyn puolesta niin näkisin suuria haasteita. Kiitos.